Ei sun ole oikeasti pakko syödä sitä. Otat vaan lautasen reunalle vähän ja se olisi isälle tosi tärkeetä. Terve. Terve, terve. Meillä on aina ollut semmoinen tapa, että lautanen syödään tyhjäksi. Mutta mä nyt koitin jotain valmistaa, mutta en mä kyllä oikein tiedä, mitä näistä tuli. Lentää vielä. Lentää, mutta ei lisäänny. Näön tarkastus 0 euroa. Varaa aika. Nissen.fi. Meitä opettaa erehdys, ei onnistuminen. Dracula, kirjoittanut Bram Stoker. Suomentanut Jarkko Laine. Tässä pari tietokirjaa jouluksi. Michelle Obaman lämmin, rohkea ja inspiroiva tarina. Kiira Korven rankka ja avoin kasvukertomus. Taimaan sankarisukeltajan mahdoton tehtävä. Tervetuloa lahjaostoksille! Nyt on aika. Arki alkaa maanantaina, koska työviikko edessä painaa. Luomuleipä on tienattava ja muutenkin on liikaa lainaa. Mikä toi oli?